Tervehdys! Liisa myrskystä selvittiin, mutta kas kummaa, Helsinkiin saatiinkin lunta. No, miestenpäivä ei osunut ihan kohdilleen. Oliko muuten joku kuullut etukäteen tämmöisestä miestenpäivästä? En minä ainakaan. Nythän sitä miestenpäivää olisi hyvä viettää, kun pääsisi lumitöihin, mutta kannattaa pitää kiirettä, nimittäin voi olla, että jos ei heti lähde, niin lumi ehtii sulaa alta pois. Sinänsä lumi on mukavaa, että näkee suden jäljet, joita ainakin keskustan kansanedustaja Mikko Kärnän mukaan näkee tai pitäisi nähdä myös Etelä-Suomessa, ehkä jopa täällä Etutöölössäkin. Ei ainakaan Helsingissä taida ihan kuitenkaan polttavin vaaliteema vielä tämä sudet olla, kun sudet eivät tiettävästi ole leviämisvaiheessa, mutta korona on, pääkaupunkiseutu on julistettu koronan leviämisvaiheeseen ja siitä seuraa tietysti uusia rajoituksia. Tämä on kirvoittanut jo liikkeelle kaikki koronapoliisit, jotka haluavat tietenkin rajoittaa kaikkea sellaista, mikä ei juuri itseä satu kirpaisemaan. Itsekin ajattelin, että voisihan sitä sen verran uhrautua, että esimerkiksi pääkaupunkiseudulla kiellettäisiin jalkapallon sarjaottelut vaikka vuoden loppuun, tai jos oikein tiukka paikka tulee, niin jopa tammikuulle asti. Noin yleisesti ottaen olisi tietysti hyvä, jos joku katsoisi vähän senkin perään, että näitä jo olemassa olevia ohjeita, suosituksia ja määräyksiä noudatettaisiin, kun vähän Helsingissäkin ympärilleen katsoo, niin ei se ihan välttämättä näin ole. Olisihan se mukava, jos kaikki osallistuisivat näihin talkoisiin, eikä niin, että toiset elävät kuin ei mitään ja toiset sitten piileskelevät neljän seinän sisällä. No mies, joka antoi koronalle kasvot, eli THL-johtaja Mika Salminen valitteli, että silloin keväällä oli vähän vaikea saada päättäjät havahtumaan tilanteen vakavuuteen. Pääministeri Sanna Marin sanoi taas puolestaan, että ei hänellä ole sellaista muistikuvaa, mutta entäpä jos Salmisen viesti ei päätynytkään ihan heti Marinin korviin asti, kun muistelee sosiaali- ja terveysministeriön sitkeää viivytystaistelua maskisuositusta vastaan, niin en pitäisi aivan mahdottomana tätäkään. Nyt on hiukan kyselty, että eikö koronatoimia saa sitten millään lailla arvostella. Osa kansaa näyttää olevan sitä mieltä, että ei saa, se on veneen keikuttamista, mutta kun valtioneuvosto nyt itsekin on päättänyt selvittää ja selvityttää, että miten homma on oikein mennyt ja onko kaikki mennyt ihan putkeen ja joitain virheitä on jo tunnustettukin. Esimerkiksi se rajavartiolaitoksen sekoilu Ruotsin rajalla Tornionjokilaaksossa maaliskuussa, kun suomalaisia ei päästetty rajan yli mitä kummallisimmilla syillä. Nimittäin kyllä nämä kannattaisi pohtia ihan sen takia, että kriisejä varmasti tulee vastakin ja ainakin itse olisin huolissani, jos meillä on tämmöinen sotilasorganisaatiota muistuttava organisaatio, kuten Rajavartiolaitos, joka heti ensimmäisen ohjauskirjeen tullen heittää perustuslain roskiin, kuten eduskunnan apulaisoikeusasiamies aivan ansiokkaasti totesi, että tutkitaan ja ihmetellään sitten ja otetaan opiksi. Tiedeuutisia. Teknologian tutkimuskeskus VTT aikoo rakentaa Suomeenkin huippunopean kvanttitietokoneen. Jo oli aikakin, voisi joku sanoa, nimittäin tämä uusi huippukvanttitietokone on niin mahtavan nopea, että kun siltä kysyy, mikä on elämän tarkoitus, ei tarvitse enää odotella viikkotolkulla, vaan se sylkäisee vastauksen alle sekunnin ja vastaus on tietysti 42, kuten hyvin tiedetään. Turku, Tampere ja Itä-Suomi kamppailevat tunnin junasta. Kaikki haluaisivat sellaisen, mutta niin vain viime viikonloppuna Tampereen keskustassa jo tunnin juna viiletti kävelyvauhtia saattojoukkojen kera. Ai niin, miten niin tunnin juna? No, tamperelaiset voivat kerskua sillä, että tätä vauhtia junalla pääsee tunnissa hervantaan, sitten kun se aloittaa. Ja linnanjuhlista luovuttiin heti kättelyssä, siis linnanjuhlien perinteisestä merkityksestä. Ja nyt tasavallan eliitti jännittää tietysti, että millä tavoin operaatio tällä kertaa hoidetaan. Oma ehdotukseni on se, että
tarkkailkaa sähköpostejanne. Olisihan se valtavan hienoa, jos tasavallan presidentiltä tulisi kutsu Teams-kokoukseen. Olisi kerrankin jonoa Teams-kokouksiin, ja mikä siinä? Saattaa jopa olla, että kapasiteetti riittäisi 5 miljoonan ihmisen Teams-kokouksen järjestämiseen, joten ainakin kerralla kaikki pääsisivät mukaan. Koronasta toipuneita on maailmassa tällä hetkellä jo 40 miljoonaa ja täällä Suomessakin yli 15 000, joten eiköhän se tästä ennemmin tai myöhemmin helpota. Pysykää turvassa.